Joo, ja tervetuloa seuraamaan NMR-perusteet-kurssin luentoja. Tällä kertaa aloitamme luvusta 11, vaikka täällä toista väitetään. Eli tuossa pitäisi olla 1.0 sijaan. Ja heti alkajaiseksi niin on hyvä huomata, että tämä kirjan ote tiivistyy niin sanotusti, kun asia etenee. Ja joku on joskus sanonut, että asia pitkistyy, se mutkistuu. Ja jossain määrin näin on nyt tässäkin sitten. Mitä lähemmäs sitä reaalimaailmaa siirrytään, niin sitä haastavammiksi tulee asian ymmärtäminen. Ja tämä luku 11 käsittelee spin-puolisysteemin käyttäytymistä. Toisaalta tässä staattisessa homogeenisessa kentässä ja toisaalta sitten R-kentässä, jolla pyritään vaikuttamaan tähän spin-systeemiin. Ja sen lisäksi, että me nyt yksittäisen spinin sijasta tarkastellaan spinien muodostamaa joukkoa, niin me tuodaan uutena elementtinä tähän tarkasteluun mukaan lämpötila. Ja jotta tällaista tilastollista systeemiä voitaisiin käsitellä kvanttimekaniikassa, joudutaan perehtymään sellaiseen käsitteeseen kuin tiheysmateriaali. Ja jo tässä vaiheessa on hyvä huomata, että se on haasteellinen abstrakti käsite, jonka aivan perinpohjainen ymmärtäminen, kun siitä ensimmäisen kerran lukee, on tavattoman vaikeaa. Eli vaan tarvitaan omaksumisaikaa ja antakaa sitä itsellenne. Ja se minusta näyttää siltä, että se on minulle helppoa, niin se johtuu vain siitä, että minä sattuu olemaan juuri niitä asioita, joita työkseni pyörittelen, niin että se selittyy sillä. Eli mennäänpä sitten tähän asiaan, eli tiheysoperaattorin. Aikaisemmin siis me on koko ajan puhuttu tähän mennessä yksittäisestä ydinspinnistä. Ja nyt meillä on niitä monta. Ja me lähdetään tarkastelemaan kuitenkin tätä ilmiötä, tätä joukkoa niin kuin tutussa kehyksessä, koska vaikkakin niitä ydinspinnejä on monta, niin me tiedetään, että jokainen niistä on kuitenkin jossain sellaisessa kvanttimekaanisessa tilassa, joka me on muodostettu näiden z-akselin suuntaisten referenssitilojen spin pluspuoli ja spin miinuspuoli avulla. Tästä minulle taitaa olla pieni tekninen ongelma tässä tämän pointerin kanssa. Mistäkään siinä oli kysymys? Aivan näin. Tästä matkaa. Eli näitä spin-tiloja, spin-ylöstiloja ja spin-alastiloja merkitään alfalla ja beetalla. Ja yleisesti ottaen jokainen näistä ensemblen ydinspinneistä on jossakin näiden kahden spin-tilan yhdistelmätilassa, eli tässä tilassa, jossa on kertoimella C-alfa painotettu sitä spin ylöstilaa ja kertoimella C-beta painotettu spin alastilaa. Ja niin kuin muistetaan, niin jos me ollaan kiinnostuneita jonkin fysikaalisen suureen keskiarvosta tällaisessa spin-tilassa olevalle hiukkaselle, niin se tarkoittaa sitä, että me muodostetaan siitä kyseisestä suuresta kvanttimekaaninen operaattori ja lasketaan sen operaattorin odotusarvo. Ja tämä me voidaan tehdä käyttäen hyväksi matriisiesitystä, niin kuin aikaisemmin on opittu. Eli tämä odotusarvo oli tämä integraali, ja jos me esitetään tämä integraalin kaikki osat, eli nämä alkupunktiot ja tuo matriisi tässä spin pluspuoli, miinuspuoli kannassa, niin me voidaan esittää tämä integraali vaakavektorin, 2,2 matriisin ja pystyvektorin tulo tähän tapaan. Ja tämä tulo me suoritetaan ihan normaaliin
tapaan matriisilaskennan sääntöjä noudattaen. Oikeastaan tässä on ehkä vähän häiritsevä tuo pilkku, joka on tässä vaakavektorissa. Sitä ei tavallaan siinä, kun matriisilaskennan sääntöjä sovelletaan, mitenkään noterata. Tämä on siis matriisilaskennan kannalta 1:2 matriisia, eli yksi vaakarivi, 2 pystiriviä, ja tämä on sitten vastaavasti 2:1 matriisi, 2-rivinen, 1 pystyrivinen matriisi. Ja kertomalla tämä auki saadaan tällainen lauseke. Ja tässä on heti semmoinen tärkeä virhe, joka sieltä kirjasta löytyy, eli siellä on vahingossa menneet tässä näistä keskimmäisistä matriisialkioista, niin kuin ne on menneet väärään järjestykseen. Eli tässä pitää tämä alkio ja tämä alkio vaihtaa keskenään. Muuten kaikki seuraavat yhteydet, niin kun jos niitä tarkkaan katsoo, niin huomaa, että ne eivät pidä yhtään. Ja nyt on mahdollista muodostaa näistä tämän edellisen painotetun summan painokertoimista. Katsotaanpa vielä. Eli näistä tämän operaattorin Q-matriisielementtien painokertoimista, jotka ovat C-alfa kertaa C-alfa tähti ja niin edelleen, matriisi. Muodostetaan se matriisi tähän tapaan. Eli se on 2:2 matriisi. Siellä esiintyy kaikki nuo äsken tarkastelun summan kertoimet. Ne on järjestetty tähän muotoon, niin kuin on tässä nyt esitetty. Ja silloin huomataan helposti, että tuo äsken mainittu summa voidaan esittää tässä muodossa. Eli tuo operaattorin Q-odotusarvo on niin sanottu trace tällaisesta matriisitulosta kuin rho kertaa Q. Eli nyt sekä rho-matriisi on tämä matriisi tässä. Ja mikä se on Q-matriisi? Se on tämän operaattorin Q-esitys tässä spin ylös, spin alas pilojen kannassa. Eli se oli oikeastaan jo esillä meillä tuossa edellisessä yhteydessä. Eli Q-matriisi on tämä matriisi täällä. Se on kanssa 2:2 matriisi. Ja me kerrotaan nämä kaksi matriisia keskenään ja otetaan siitä trace. Ja tämä trace tarkoittaa, että me summataan tämän tulomatriisin diagonaalialkioiden yli. No, kun sovelletaan tähän tätä matriisilaskennan perusalgebraa, niin me voidaan esittää tuo trace tässä muodossa. Eli siellä kulkee nyt kaksoissummat J ja I menevät molemmat niin kuin alfasta beettaan, eli käyvät läpi nämä spin pluspuoli ja spin miinuspuoli. Ja näin me huomataan, että jos huomatkaa, me määritellään tällainen suhde kuin tiheysmatriisi tässä muodossa, niin operaattorin odotusarvo voidaan esittää tällä. No sitten lähdetään pohtimaan sitä, että mitä sitten tällä voidaan tehdä. Mutta ennen sitä me pohditaan vielä kahta semmoista jonkin verran hämmennystä herättävää asiaa. Nimittäin, että mitä tarkoitetaan toisaalta tiheysmatriisilla ja toisaalta operaattorilla. Niitä käytetään tässä kirjassa ja kirjallisuudessa aivan sekaisin. Ja ilman oikeastaan minkäänlaista ihmeettä eroa niiden välille tehden. Ja oikeastaan niiden välinen ero on ainoastaan siinä, että jos meillä nyt on tämä hiukkanen tietyssä sekatilassa, superpositiotilassa, jota kuvaa tämä aaltofunktio psi, niin me voidaan muodostaa siihen liittyvä spinnin tiheysoperaattori siten, että se on projektio-operaattori, jossa esiintyy ensin get-vektori ja sitten bra-vektori. Ja tämän operaattorin matriisiesitys on sitten se tiheysmatriisi. Eli jos me otetaan tälle operaattorille matriisimuotoinen esitys missä tahansa funktiokannassa, niin se on aina tämän tiheysoperaattorin
tiheysmatriisiesitys. Periaatteessa kaikki tiheysoperaattorin esitykset eri funktiokannoissa ovat ekvivalentteja. Ei ole olemassa toista kantafunktiojoukkoa, joka olisi jotenkin parempi tapa esittää tietty tiheysoperaattori. Kaikki ne ovat yhtä hyviä. Näin siis me saadaan yksi tiheysoperaattori, mutta me saadaan tämän tiheysoperaattorin monta eri esitystä riippuen siitä, että minkälainen funktiokantamme valitaan siihen sen esittämistä. Ja sitten tietenkin tästä seuraa se, että sen tiheysmatriisin alkiot, ne on tuon operaattorin alkioita. Eli toisin sanoen, jos me otetaan meillä tuossa on operaattori, tuolla on itse aaltofunktio, ja me otetaan siitä vaikkapa tässä tutussa Z-koordinaatissa suhteen kvantisoidussa spintilan kannassa matriisialkio alfa beta, niin se tarkoittaa sitä, että me kerrotaan tämä vasemmalta A-vektorilla, oikealta Z-vektorilla ja integroidaan. Ja kun me sijoitetaan tuo funktio, niin helposti huomataan, että siitä tulee C-alfa, C-beta tähti kokeillaan. No, usein tulee itse asiassa eteen semmoinenkin ongelma, että tiheysmatriisi tunnetaan jossain tietyssä funktiokannassa ja siitä pitää sitten muodostaa tiheysoperaattorin. Sekin onnistuu. Että jos me tiedetään nämä matriisialkiot tietyssä funktiokannassa, niin ihan vaan kertomalla kukin matriisialkio rho i vastaavalla Z-vektorilla ja pra-vektorilla ja summaamalla yli kaikkien matriisialkioiden, niin näin saadaan se vastaava tiheysoperaattori sitten, jos ne tunnetaan tuon tiheysmatriisin matriisialkiota. No sitten tullaankin siihen haastavaan ja vaikeaan paikkaan. Eli mikä on tämän tiheysmatriisin ja tämän tilastollisen joukon keskinäinen suhde. Ja on monta tapaa lähestyä tätä. Mutta seuraavassa on aika hyvä, ja se on se tapa, jolla kirja on lähestynyt tätä. Aivan hyvä tapa esittää asia, ja se on seuraava. Kuvitellaanpa, että meillä on nyt joku n-kappaletta ydinspinnejä. Ja jokainen niistä on jossakin kyseisen hiukkasen omassa superpositiotilassa näistä spin ylös- ja spin alastiloista. Tällöin me voidaan jokaiselle ydinspinnille erikseen kirjoittaa jonkin fysikaalisen suureen odotusarvon. Ja se odotusarvo on silloin sen kyseisen fysikaalisen suureen superposition avulla muodostettu tiheysmatriisi kertaa tuon kyseisen fysikaalisen suureen matriisiesitys kerrottuna keskenään, ja siitä otetaan jälleen diagonaalialkioiden summa. Ja lasketaan nämä kaikille hiukkasille lasketut odotusarvot yhteen. Eli nyt täällä tämä indeksi K käy läpi kaikki ne n-kappaletta, iso n-kappaletta ydinspinnejä, joita siinä meidän matriisi tilastollisessa joukossa on. Ja jotta me saadaan järkevä keskimääräinen arvo tälle fysikaaliselle suurelle, eli meidän pitää normittaa tämä. Katsotaanpa nyt, tässä on taas jumiutunut. Jotta me saadaan järkevä keskiarvo, niin meidän pitää tietenkin jakaa tämä summa noiden yhdistymien lukumäärä. Mikä tämä näin saatu keskiarvo on? Se keskiarvo tälle fysikaaliselle suurelle Q. Se tarkoittaa sitä, että meillä on tietty fysikaalinen suure, ja me mitataan se suunnattoman monta kertaa, mutta ei välttämättä aina samalle yhdistimille, vaan satunnaisesti valikoiden koko sille ydinspin joukolle. Silloin tämä suure täällä kertoo, mikä on näin saatujen mittaustulosten keskiarvo. Eli tämä fysikaalisen suureen keskimääräinen tilastollinen arvo siinä kyseisessä tilassa. Ja nyt me voidaan tehdä ratkaiseva jippo
sitten tämän tiheysmatriisin muodostamiseksi. Eli me voidaan kuljettaa tämä summa yli hiukkasten tänne trace-lausekkeen sisään tähän tapaan. Ja ikään kuin laskea summa näistä eri ydinspinnien tiheysmatriiseista ja jakaa se niiden lukumäärä. Eli me muodostetaan näiden ydinspinnien keskimääräinen tiheysmatriisi. Tässä on merkitty tällainen poikkiviiva vaakaviivasen yläpuolelle kuvaamaan sitä, että nyt tässä tämä rho edustaa kaikkien tähän tilastollisen joukkoon kuvaavien tiheysmatriisien keskimääräistä arvoa. Se on ikään kuin tähän joukkoon kuuluvien ydinspinnien keskimääräinen aaltofunktio. Ja toinen tapa ajatella sitä matriisin muodossa on tämä, eli jos me lasketaan nämä yhteen, niin me voidaan ajatella, että me ikään kuin keskimääräistetään täällä kukin näistä 2 tiheysmatriisialkioista. Vastaavasti me voidaan määritellä myös keskimääräinen tiheysoperaattori, eli me otetaan tuosta yksittäisen spinin kep- ja bra-vektoreiden tulosta keskiarvo hiukkasten suhteen. Ja me voidaan tällöin kirjoittaa vastaavasti tuo odotusarvo sen sijaan, että me kirjoitettaisiin matriisin esityksessä, me voidaan kirjoittaa sen myös operaattoriesityksessä. Kiinnittää tosiaan huomiota. Tuossa meillä on siis operaattorimuotoinen esitys tälle traceille ja täällä, matriisimuotoinen esitys ja täällä meillä on operaattorimuotoinen. Ne on täysin ekvivalenttisia. Ja sitten muutama sana taustatietona, josta voisi olla hyötyä tämän tiheysmatriisikäsitteen ymmärtämisessä. Eli voidaan osoittaa, että tämmöinen yleinen spin-puolisysteemi, ensemble, voidaan aina muodostaa sekoittamalla n-alfa-kappaletta spin-ylöshiukkasia ja n-beta-kappaletta spin-alashiukkasia. Me aluksi tehdään tämä sekoitus käyttäen z-akselia referenssinä. Eli me otetaan n-alfa-kappaletta spin-puoli ytimiä ja n-beta-kappaletta spin-miinuspuoli ytimiä. Ja tällöin tietenkin kullekin yksittäiselle ytimelle nämä painokertoimet C-alfa ja C-beta, ne on joko ykkönen tai nolla. Eli toisin sanoen, nyt tulee semmoinen tilanne, että sen tiheysmatriisin alkioista ei-diagonaalialkiot on välttämättä nollia, ja vastaavasti diagonaalialkiot on suoraan näiden vastaavan spinnin omaavien ytimien lukumäärät siinä ensemblessa. Eli tulee tällainen tiheysmatriisi. Rho on 1 per n normitettava, jotta saadaan sellainen tiheysmatriisi, jossa diagonaalialkioiden summa on 1, se on tärkeää. Ja sitten meillä on täällä spin ylöshiukkasten ytimien lukumäärä ja täällä spin alashiukkasten ytimien lukumäärä. Ja ei-diagonaalialkiot 0. No nyt, vaikka tämä onkin yleinen tällainen tilastollinen joukko, niin me ei yleisesti ottaen, jos meille annetaan tutkittavaksi joku ydinspinsysteemi, tiedetäkään, että missä koordinaatistossa se systeemi on diagonaalinen. Eli se voidaan osoittaa, että tällainen yleinen on kullekin ydinspinsysteemille on olemassa yksi koordinaatisto, jossa se saa tämän diagonaalimuodon. Mutta lähtökohtaisesti, jos meille annetaan tuntematon spinsysteemi, me emme tiedä, mikä se koordinaatisto on. Ja silloin
me voidaan lähestyä tämmöistä tilannetta siten, että oletetaan, että me aluksi tiedetään, että se on diagonaalinen jossain koordinaatistossa, ja siirrytään johonkin mielivaltaiseen koordinaatistoon kiertämällä tätä kvantittumisen spin-akselia. Ja nyt huomaan valitettavasti sen, että tässä on pikkusen jäänyt kesken tämä PowerPoint. Mä unohdin sen, että se voidaan helposti tästä unitaarisella muunnoksella johtaa. Sovitaan, että se jää vaikka vähän harjoitustehtäväksi sekä sitten opiskelijoille että luonnoitsijalle. Käyttäen hyväksi näitä mielivaltaisen spinrotaation kulmia θ ja φ. Voidaan helposti muodostaa unitaarinen matriisi, jonka avulla tämä diagonaalikannassa tehty tiheysmatriisin esitys muutetaan yleiseksi esitykseksi, ja silloin sillä on aina ei-diagonaaliset alkiot, vaikka tässä nyt ei niin näytäkään. Siinä on painovirhe, joka korjataan tietenkin ennen kuin laitetaan ne verkkoon. Eli siis kullekin spin-systeemille on aina olemassa sellainen koordinaatisto, jossa se tiheysmatriisi on diagonaalinen, mutta yleisesti me emme tiedä, millä koordinaattistovalinnalla tämä tiheysmatriisi tulee diagonaaliseksi. No jos me tiedetään, että se on diagonaalinen, niin me huomataan tästä esityksestä, että siinä koordinaatistossa, jossa me tiedetään tämä tiheysmatriisi diagonaaliseksi, siinä ei oikeastaan ole yksi ainoa reaalinen skalaariparametri, koska ne nollasta poikkeavia ovat ainoastaan diagonaalialkiot, ja ne kertovat, kuinka monta spin ylös ja kuinka monta spin alasjoukosta tässä systeemissä on. Joten ne ovat reaalilukuja. Lisäksi, jotta tämä on normitettu tämä matriisi, niin meidän on vaadittava, että täällä tämä n on n alfa plus n beta. Eli toisin sanoen, tosiasiassa nämä kaksi ei-diagonaalialkiota eivät ole toisistaan riippumattomia, vaan niiden summan on oltava 1. Tästä päätellään, että meillä on ainoastaan yksi reaaliparametri, joka spesifioi yksikäsitteisesti tiheysmatriisin, jos me tiedetään, että se on tietyssä koordinaatistossa diagonaali. Yleisesti me emme tiedä, joten silloin siinä tapauksessa meidän täytyy tietää ne kulmakoordinaatit, joiden mukaisella avaruuskierrolla me päästään siihen koordinaatistoon, jossa se tulee diagonaaliseksi. Ja nämä kaksi yleistä kulmakoordinaattia ovat molemmat reaalisia skalaarisuureita. Eli aidosti tuntemattoman spin-systeemin tiheysmatriisissa on 3 reaalisesti tuntematonta skalaariparametria. Näistä spin-systeemeistä usein puhutaan myös käsitteiden sekatila ja puhdastila avulla. Ja sellainen tiheysmatriisi, jossa on aidosti 3 riippumatonta parametria, niin on aina sekatila. Ja sillä on ominaista, että kun se diagonalisoidaan, niin molemmat diagonaalialkiot ovat nollasta poikkeavia. Mutta on olemassa erikoistapaus, jossa kun tämä tiheysmatriisin diagonalisoiva koordinaatisto löytyy, niin siinä kyseisessä koordinaatistossa ainoastaan toinen näistä diagonaalialkioista on nollasta poikkeava, ja toinen on silloin tietenkin 1, koska niiden summan täytyy olla 1. Ja tällöin itse asiassa me tiedetään, että kaikki sen ensemblen ydinspinit ovat joko spin ylöstilassa tässä kyseisessä koordinaatistossa tai kaikki spin alastilassa. Ja tällaista tapausta, jossa sen tilastollisen systeemin kaikki osaset on samassa kvanttitilassa, sanotaan puhtaaksi tilaksi. Ja jos systeemi ei ole puhtaassa tilassa, niin silloin se on sekatilassa.
Eli tässä nyt on tämmöinen rautaisannos näitä peruskäsitteitä, ja niin kuin jo aikaisemmin oli puhetta, niin tosiaankin me tullaan harjoittelemaan näiden käyttöä, ja pikkuhiljaa pyritään sitten parempaa ymmärrystä. Ja nyt me otetaan käyttöön jälleen varmuuden vuoksi uusia merkintöjä, niin kuin niitä ei olisi tarpeeksi. Ja tässä on tämä tiheysmatriisi, tässä sen alkiot, ja nyt me keksitään näille uudet nimet. Eli me tätä niin kuin spin ylös diagonaalialkiota merkitään p-alfalla, ja pannaan se alfa vielä tuollaiseen neliöön. Vastaavasti spin alas diagonaalialkio on niin anteeksi rho-alfa, se on tietenkin, ja rho-beta on sitten tämä toinen. Ja sitten meillä on rho plus ja rho minus, jotka on nämä ei-diagonaalialkiot. Ja huomataan heti tästä, että nämä kaksi alkiota on toistensa kompleksikonikaatteja. Siitä päätellään, että juuri tullaan helposti siihen samaan johtopäätökseen, joka äsken oli esillä, että meillä on, koska diagonaalialkioiden summa on aina ykkönen. Oltiin sellaisessa koordinaatistossa, joka diagonalisoi tämän matriisin, taikka ei. Ja joten niihin sisältyy ainoastaan yksi reaalinen parametri, jota me itse asiassa kutsutaan populaatiodifferenssiksi. Ja kun ei-diagonaalialkiot on toistensa kompleksikonikaatteja, niin silloin näihin ei-diagonaalialkioihin sisältyy juuri kaksi realista skalaarivakioa. Eli me helposti huomataan näistä ominaisuuksista, että tällä yleisellä tiheysmatriisilla on juuri nämä kolme tuntematonta skalaarivakioa, joiden spesifiointi auttaa sitten yksikäsitteisesti määräämään sen matriisin. Ja sitten tosiaan me kutsutaan näitä ei-diagonaalialkioita koherensseiksi. Syy käy ilmi sitten tässä matkan varrella. Ja näillä merkinnöillä tämä tiheysmatriisi tällaiseen sinänsä kauniiseen muotoon. Ja jos siitä halutaan tehdä tiheysoperaattori, niin sekin onnistuu. Eli tässä meillä on tiheysmatriisi ja tässä meillä on vastaava tiheysoperaattori näillä uusilla merkinnöillä varustettuna. Tässä on muut niin kuin ensimmäiset jäsenet. Täällä tulee sitten sellaisia jäseniä, joissa meillä on alfa ja beta ja alfa nuo tilat. Ja sitten katsotaan vähän tämmöisiä apuneuvoja, joita jonkin verran sitten tullaan näkemään. Tavallaan tämä nyt kertoo, että tämä diagonaalialkio p-alfa, se kuvaa tämän alfa-tilan populaatiota, diagonaalialkio beta kuvaa beta-tilan populaatiota, ja sitten tässä nyt on nämä kaksi koherenssialkiota. Ja nehän ei ole toisistaan riippumattomia, koska ne on toistensa kompleksikonikaatteja. Ja jos me tarkastellaan sitten näitä ei-diagonaalikompleksseja vaikka jossain kannassa RS, niin huomataan, että me saadaan tämmöinen esitys tälle ei-diagonaalialkiolle. Edelleen, jos nämä kannat toteuttaa tämmöisen ominaisuuden, että ne ovat sen kyseisen koordinaatiston spinin z-komponentin ominaisfunktioita, kuten tässä on määritelty, niin silloin huomataan, että tämä rho RS, PRS, jos määritellään, että se on MR minus MS, niin määrittelee koherenssiasteen. Ja tosiaan nämä ei-diagonaalialkiot on toistensa kompleksikonikaatteja, ja vastaavasti diagonaalialkioiden eli populaatioiden summa on aina 1.
kaikissa koordinaatistoissa. Ja lisäksi on tärkeää, että populaatiot ovat myös reaalisia ja positiivisia, ja niiden arvo on välillä 0–1. Muutama sana sitten fysikaalisesta tulkinnasta, eli tässä meillä nyt on tämmöisiä spin-systeemeitä. Täällä meillä on spin-systeemi, jossa nettopolarisaatio osoittaa ylöspäin ja täällä se osoittaa alaspäin. Ja ylipäätään populaatiot kuvaavat sitten näiden kahden spintilan painottumista siinä systeemissä. Mutta oleellista on se, että populaatioiden tunteminen ei vielä tarkoita sitä, että tiedettäisiin koherenssi, eli ei-diagonaalialkiot, lukunottamatta sitä erikoistapausta, että jos osoittautuu, että kaikki spinit ovat ylös taikka alas, silloin ei-diagonaaliset alkiot ovat aina nollia, ja kyseessä on puhdastelu. Mutta tämä ei ole meidän kannalta nyt mielenkiintoinen tapaus, joten me ei sitä sitten sen kummemmin tulla pohtimaan. Voidaan helposti osoittaa, että jos populaatiot ovat keskenään yhtä suuret, ja jos koherenssit eivät ole nollia, niin systeemin nettopolarisaatio on XY-tasossa. No tästä me tullaan näkemään kohta lisää esimerkkejä, konkreettisempaakin matemaattista laskentaa. Tällaisilla tiesmatriisit spinit ovat suurella todennäköisyydellä kentän suuntaan ja vastakkaiseen suuntaan. Yhtä suurella todennäköisyydellä, jos ei-diagonaalialkiot olisivat nollia, ei olisi spinpolarisaatiota missään suunnassa. Huomatkaa siis kuitenkin, että tässä on oleellista se, että semmoinenkin tilanne on mahdollinen, että populaatiot ovat yhtä suuria, eli molemmat puoli, mutta siitä huolimatta myös nämä ei-diagonaalialkiot, eli koherenssit, on myös sitten samanaikaisesti nollia. Ja tällöin meillä on semmoinen spintila, jossa ei ole ollut minkäänlaista polarisaatiota. Eli täällä on tilanne, jossa spinnien XY-tason komponentit on satunnaisjakaantuneet. Sitten tämä oikeanpuoleinen tapaus on sellainen, jossa niillä on nettoarvo, ja silloin syntyy polarisaatiota. Koherenssit ovat toistensa kompleksikoordinaatteja, mikä on niiden suhde spin-polarisaation suuntaan. Koherenssin vaihe kompleksitasossa on sama kuin magnetisaation kiertokulman eksaktsinen suhteen. Eli jos me esitetään koherenssi tässä muodossa, se on negatiivinen koherenssi, on sen itseisarvo kertaa tällainen kiertokulma phi, eksponenttifunktio kiertokulmasta phi kerrottuna imaginääriyksiköllä, niin magnetisaation suunta on vastaavasti esitettävissä tässä muodossa, missä pilkut liittyvät kiertävään koordinaatistoon. Palataan tähän hetken päästä. Sitten lämpötasapainosta. Eli nyt seuraavaksi me otetaan huomioon se, että tällainen spin-systeemi on aina näytteessä lämpöpylvyssä. Eli lähtökohtaisesti termodynaamisessa tasapainossa oleva spin-systeemi, sen tiheysmatriisi on aina diagonaalinen energiaesityksessä. Eli jos me laitetaan näyte magneettikenttään ja annetaan sen olla siinä rauhassa homogeenisen magneettikenttään ja annetaan sen olla rauhassa siinä, niin voidaan osoittaa, että hetken päästä, jos me ruvetaan tekemään mittauksia, me voidaan nimittäin kokeellisin mittauksia selvittää tuo tiheysmatriisin kaikki alkiot, niin sen ei-diagonaalialkiot on nollia, ja diagonaalialkiot taas puolestaan ovat tämän Maxwell-Boltzmann-jakauman mukaisia. Maxwell-Boltzmann-jakauma on
monille ainakin lyhyesti tuttu. Se on tämä jakauma tässä keskellä. Ja se kertoo, että aina se spintila, joka on energeettisesti edullisempi, sen populaatioon on suurempi. Eli jos me nyt oletetaan semmoinen tapaus, että meillä on positiivinen gyromagneettinen suhde, niin silloin on edullista, että ydinspinit asettuvat magneettikentän suuntaan. Eli jos magneettikenttä valittiin Z-akselin suuntaan, niin silloin spin-ylöstila, sen populaatio on suurempi. Se johtui siis siitä, että se vuorovaikutusenergia oli magneettisen momentin ja magneettikentän pistetulon vastakkaismerkkisellä. Ja tyypillisesti, jos katsotaan suuruusluokkaa, niin täällä tämä KB kertaa T, se on tämä Boltzmannin keskimääräinen terminen energia, ja tämä H bar omega R taas, se on tuo magneettisen momentin pistetulo tuon ulkoisen kentän kanssa, ja suuruudeltaan sellainen, että H bar omega 0, missä omega 0 on miinus gamma kertaa B0, on noin suuruusluokka 3,3 kertaa 10 potenssiin miinus 25 joulea. Sen sijaan tämä huoneen lämpötilan terminen tekijä on 10 potenssiin miinus 21 joulea. Niin tästä huomataan, että tämä keskimääräinen terminen energia on paljon tätä spin-magneettista energiaa, eli spinnin ja ulkoisen kentän korvautusenergiaa suurempi. Ja se saa aikaan sen, että täällä tämän eksponenttifunktion argumentti on itseisarvoltaan hyvin suuri. Anteeksi, hyvin pieni tietenkin. Ja silloin me voidaan kehittää nämä eksponenttifunktiot Taylorin sarjaksi ja ottaa siitä sarjasta 2 ensimmäistä termiä, ja me voidaan yksinkertaistaa näitä alkioita. Ja silloin me voidaan jos me otetaan ne 2 ensimmäistä termiä, me saadaan tuo tiheysmatriisi tähän muotoon, missä tuo parametri B on H bar kertaa gyromagneettinen suhde kertaa tuo magneettikentän itseisarvo jaettuna tällä termisellä tekijällä KB kertaa B. Ja tästä huomataan, että siis täällä tämä alkio on tämän alfa-tilan, spin-ylöstilan populaatiotekijä. Gyromagneettinen suhde on nyt positiivinen, joten tämä B on positiivinen. Ja täällä populaatiotekijä on spin alastilalle, siellä on miinusmerkki, B on positiivinen, huomataan, että tämä on pienempi kuin tämä. Eli tämä spin-systeemi on painottunut niin, että siellä on nettopolarisaatio magneetin ulkoisen kentän suuntaan. Jos gamma olisi negatiivinen, tilanne olisi päinvastainen, eli nettopolarisaatio olisi silloin ulkoisen kentän suuntaan nähden vastakkaisella. Me voidaan tätä tiheysmatriisia vastaava operaattori muodostaa kunnanliikemäärä-operaattori, tämä oikeastaan spin-operaattorin Z-komponentin avulla tässä muodossa. Sen voi kokeilla esimerkiksi. Ottaa tämän matriisialkiot, niistä tulee tuo matriisi.